Yrityksen ylinjohto on kutsuttu strategian kick-off-kokoukseen. Tarkoituksena on käynnistää strategiaprosessi ja luoda uusi strategia. Vanha ei enää toimi, yritys on jumiutunut paikoilleen, ei kasvua, ei tulosta. Menen kokoushuoneeseen hyvissä ajoin. Tapaan heidät ensimmäistä kertaa, kättelen kaikkia paikalle saapuvia ja jutustelen niitä näitä. Ajattelen, että onpa rentoa porukkaa, tästähän tulee hyvä juttu. Mutta sitten tapahtuu jotain. Toimitusjohtaja tulee paikalle ja alkaa karski herjanheitto ja elvistely. Tuntuu, että jokainen alkaa vetää jotain roolia. Yhtäkkiä ollaankin koviksia. Yksi tärkeä henkilö on sulkeutunut kuin simpukka. Ilmapiiri muuttui teennäiseksi. Kokous alkaa 15 minuuttia myöhässä, koska yhtä henkilöä haluttiin odottaa paikalle. Toinen henkilö lähti kesken pois tärkeään tapaamiseen. Kolmas oli puoli tuntia poissa asiakaspuhelun takia. Kickoffin lopussa sanoin, että minusta tuntuu, että jumiutumisen ongelma on itse aiheutettu ja se on tässä huoneessa. Tein selväksi hyvän strategiaprosessin ja työpajojen pelisäännöt, miten toimia yhdessä ja miksi kannattaa innostua tästä. Muuten on parempi lopettaa tähän. Lopulta teimme johtoryhmän kanssa onnistuneen strategiamatkan. Tarinan opetus on: mammona ei tule mänttiin kulttuuriin.